Siellähän voidaan käyttää prossia tuolla 7. Katsotaanpa kauniisti, kuinka näin pääsee. Siellä K6 löytyy syöttönopeutta 6 metriä sekunnissa. Mänty menee taasti läpi. Kuljettajalta on täydellinen näkyväisyys tuonne työskentelyalueelle. Katsotaanpa kuljettajan naamaa. Hän näkee teitä, hän näkee puun. Siellä ei ole puokin eessä, vaan puu, jonka kuljettajalla näkee vatimissakin harvennuksessa. Hän pystyy näppärästi ottamaan karhumaiseen sylöilyyn potkuun. Karhumaiseen sylöilyyn. Kun kone ajaa tuossa, niin huomaataanpa, jonka kuljettaja siirtää näyttävästi tuonne takaviistoon nosturun koneen lähialueelle. Jostain huomaat harvennuksesta pitää yksi puu tuolta ottaa. Noin se lähtee liikkaasti. Sama kävi. Ja ensimmäinen kuppi tippuu siitä. Mutta Karsin kanssa tapahtuu kyllä raksattaa. Sitten lähtee pois. Ja tavaroille tippuu netisti omiin kasoihinsa. Tuossa on kone, jolla voidaan tehdä korkeata tuottavuutta. Kone, jonka ohjaamassa kuljettajalla on hyvä olla. Ohjaamo on miellyttävä, hiljainen, huippuergonominen. Ja ei pelkästään koneen tuottavuus, mutta kuljettajan ergonomia, mutta myös 8-pyöräisen rakenteen kautta pintapainen maatalaan pienentynyt vaativassa olosuhteessa. Katsotaan siinäkin lähtee isotettuun kannalta niin, että heilahtaa ja sieltä se tuottavuus syntyy. Tuossa kerran tuossa koneesta noin 85% on 8-pyörässä ja harvastamista ja käytetään näyttänyt, että sieltä yrittäjät etuilla vaativissa olosuhteissa pystytään korjaamaan niitä C50 nostuu ulottumaan koneen tasapainoa työalueelle viipyy Onsen Tuffala. Legendaarinen metsien työllistä. Pysyy siististi, kauniisti tuossa vaakatasolla. Tässä on käytetty samaa teknologiaa ja samaa uivamusta, joka on käytetty Scorpionissa. Sieltä Scorpion tulee perässä. Siinä on valmiita koneita.